niin lähetään helvettiin. Löytyykö pitkää lipasta? No ei, nyt on niin paljon tavaraa muutakin, että... Tästä tulee aika hyvät XP:t, jos selviää hengissä. Tuli headshotilla napsuteltua noita skävejä. Kyllä. Plus on tuossa oleva kyyvissä, niin... Tää iskra. Niin. Pisti muuten kolkki. Harmi. Näkö tässä... Oliko kuulevina äijä täällä vai ei? En varma. Ei jatka varma. Niin, pistit nyt vasta eka kertaa samaa hotkiihin. 2 eri numeroa, niin se kyllä toimii ihan hyvin, että on heavy bleed korjaus ja hiili samassa. Vittu, mihin mä tiputin minun reppuun nyt oikeesti? Siellä on vissiin joku äi. Joo. Kuolit. Kuolit siellä? Ei, tapoita tyyppi. Tää saatana sanoo, että se reppu vieri tonne järveen. Oli vain 46 levelillä intti täällä. Anteeksi, 46. Kyllä.